tai purjen hankkijan kannattaa ja purjehtijan kannattaa miettiä purjetta hankkiessaan? No ensimmäinen asia mun mielestä on ilman muuta se, että tulee purjeneulojen juttu sille. Niin. Mikä tekee kankaasta hyvän ja nimenomaan matkapurjehtijalle? Voidaan ottaa kaksi näytettä, eli perus Dacroni on polyesterkuitunen kudottu kangas, eli siinä menee kuidut 90 asteen kulmissa toisiinsa, ja siinä ei ole mitään muita kuituja kuin nämä. Ja kuitu on siis polyesterkuitu. Kuitu on polyesteria. Kudottua polyesteria. Joo. No niin. Entäs miten se poikkeaa polyester-laminaatista esimerkiksi? No laminaatti on sitten taas, se on useammasta kerroksesta laminoitu kangas. Tyypillisesti matkapurjehtijan laminaatissa siinä on polyester-taffetat molemmin puolin. Pintamateriaali taffeta. Joo, jotta se kestää kulutusta. Ja tämä pintamateriaali, voiko sanoa näin yksinkertaisesti, että se on hyvin ohut Dacron kangas? Joo. Seuraava kerros. Joo, sitten siellä on vähän laminaatista riippuen, niin siellä on eri määrä polyesterfilmejä, jota kutsutaan mailariksi. Ja sitten siellä keskellä on kuituja, jotka kantaa sen purjeen primäärivoimat. Päävoimat. Joo. Joo. Ja ne voi olla sitten myöskin polyesteriä, niin kuin tässä meidän esimerkkipurjeessa tai sitten tässä meidän esimerkkipalassa on Dyneema-kuituja. Nämä kantavat kuidut, mikä on niiden pointti? Minkä takia ne on tärkeitä purjesuunnittelussa ja kankaan kestävyydessä? Joo, eli kun tämä kangas ei ole ikinä yhtä vahva joka suuntaan, niin silloin suunnittelussa valitaan, näissä yleensä laminaattikankaissa on yksi suunta, joka on selvästi muita vahvempi. Pääsuunta. Pääsuunta just, eli se on niinku suunnittelussa tärkeä. Eli se on näiden pääkuitujen suunta. Sittenhän täällä on tämmöistä, tässä kyseisessä nyt on tämmöinen salmiakkikuvio, jolla sitten tehdään vähän diagonaalisuuntaa. Purjeihmiset kutsuu biassiksi. Suomeksi ehkä sekundäärisuunta. Joo. Eli siellä purjeessa on aina erilaisia voimia. Eri suuntaisia voimia. Niin, ja eri purjehdustilanteissa ne voimat ei ole aina samanlaiset kuin ne oli toisessa tilanteessa. Tässä on tämmöinen kevyt polyesterkangas ja tässähän nyt ne kuidut on reunojen suuntaisia. Sitten jos se purjekangas laitetaan sinne purjeen sisään väärin, eli jos mä vedän kuitujen suuntaisesti, niin mä en saa sormilla tätä venymää kumpaakaan suuntaa. Mutta kun mä vedän 45 asteen kulmassa, niin tää kangas venyykin ihan jo sormivoimin. Minkä takia toi diagonaalinen venymä, jota näytät siinä, minkä takia se on ongelmallista purjeessa ja missä purjeessa se on vähemmän ongelma ja missä se on enemmän ongelma? Joo, siis tämähän nyt pääsääntöisesti on niin kuin vaakaleikatun Dacron purjeen ongelma. Eli kun ne paneelit on siellä purjeessa horisontaalisesti. Niin, eli purjesuunnittelija joutuu väkisinkin valitsemaan sen kankaan asettelun siihen niin, että takaliikin suuntaisesti menee kuidut, koska ne on nyt ne päävoima kulkee siellä takaliikissä. Sen purjeen suurin voima kulkee takaliikkiä pitkin. Niin tämä kangas joudutaan kääntämään niin päin. Eli purjeen pääasialliset voimat on takaliikin suuntaisia, mutta sitten on myöskin voimia, jotka menee viuhkana niin kuin skuuttikulmasta vaikka kohti keskimastoa. Joo, jokaisesta kulmasta. Joo, ja siinä
toi diagonaali vaakaleikatussa purjeessa siis venyy ja paukkuu, josta seuraa, että purje on ilmeisesti liian syvä siihen, mitä haluttaisiin. No sen purjeen muoto muuttuu liikaa, kun tuuli nousee. Eli just silloin, kun halutaan litteä purje, niin se on syvä. Just näin. Ja joudut reivaamaan aikaisemmin ja purje kuluu vanhaksi nopeammin. Ja pinna painaa ja balanssi on huono. Ja ikävät purjeet. Tärkein asia on se purjen skuuttikulma, eli taka-alakulma. Siihen me voidaan tehdä radiaalileikkaus, joka tarkoittaa sitä, että ne paneelit lähtee silleen viuhkamaisesti. Eli silloin eliminoidaan kankaan tämä ongelmallinen diagonaalivenyvä. Eli tavallaan kangasta käännetään jokaiseen paneeliin. Jolloin ei jouduta siihen ikävään diagonaalivenymään. Joo. Ja kaikkein paras on sitten tietenkin, että tehdään koko purje niin. Jolloin purje pitää paremmin muotonsa. Voidaanko se myöskin tehdä kevyemmästä kankaasta mahdollisesti jopa? Joo, ilman muuta. Että aina jos päästään tämmöiseen radiaaliseen säteittäiseen leikkaukseen, niin voidaan tehdä purje kevyemmästä kankaasta. Kun mennään venekoossa vähän ylöspäin, niin Dacron on edelleenkin vaihtoehto, mutta ne rupeaa olemaan sit aika painavia. Joo, eli silloin niin Dacronin ominaisuudet ei enää riitä. Ja silloin ensimmäinen hyppäys on että katsotaan cruising-laminaatteja vai mitä. Joo. Ja cruising-laminaatit on samasta polyesteristä tehty kuin tämä Dacron-kangas, eli materiaalin ero ei johdu siitä itse raaka-aineesta, vaan enemmän rakenteesta. Ja ehkä matkapurjehtijalle on hyvä tietää, että siinä tulee usein sellainen pieni hyppäys hinnassa sen takia, ei sen takia, että polyesteri olisi tässä muodossa kalliimpaa kuin tuossa muodossa, vaan sen takia, että laminaattikankaat on usein suunniteltu nimenomaan radiaalipurjeisiin vai mitä? Joo. Ja kun radiaalipurjeissa on enemmän paneeleita, enemmän leikkausaikaa, enemmän kokoamisaikaa, palapelissä enemmän paloja, niin sen takia hinta vähän nousee ja venymäarvot paranee. Nyt on tullut kyllä Dyneema on tullut ryminällä laminaatteihin. Et tällä hetkellä Dyneema laminaattipurjeita tehdään varmaan enemmän joku polyester laminaattipurjeita. Tai 50-50 ehkä. Niin, jotain semmoista, mutta siis muutos on ollut tosi nopea. Joo, totta. Ja sitten toinen, mitä Dyneema on tuonut, niin se laminaatti on ohuempaa. Se on helpommin käsiteltävää, kun se on ohut ja pehmeä. Tärkeä pointti muuten. Joo, ja varsinkin kun laminaattipurjeen se yleinen hajoamismekanismi on kuitenkin se, että se alkaa taitoksista se hajoaminen. Niin mitä ohuempi se kangas on, niin sitä vähemmän niitä ongelmia tulee. Ja kyllä mä väittäisin, että se käyttömukavuus matkapurjehtijalle on suunnaton etu kanssa, että isopurjen laskostaminen puomille satamassa, just näin. Rullajenuan tai rullafokan rullaaminen sisään vaatii vähemmän käsivoimaa. Todennäköisesti se kaikkein niin kuin isoin asia on se, että se vene on mukava purjehtia. Joo. Se on dynaaminen, tulee puuska, niin joo, se vene aina kallistuu puuskassa, mutta hyvällä purjeella, joka ei veny, niin se myöskin kiihtyy siinä puuskassa. Ja se vene ei ole semmoinen tempoileva, jos on puuskainen tuuli. Eli kiteytettynä voisiko sanoa näin, että nämä on kaikki hyviä materiaaleja oikein käytettyinä. Aloitetaan vaikka pienikokoisesta alle 30-jalkainen matkavene, normaalia saaristossa suojaisilla vesillä tapahtuvaa matkapurjehdusta. Vaakaleikattu Dacron on hyvä vaihto, kohtuuhintainen,
ei paras muotokestävyys, mutta paljon hyvää. Tai sitten radiaalileikattu tai osittain radiaalileikattu Dacron-purje on hyvä vaihtoehto. Laminaatti on sitten myöskin vaihtoehto, jos haluaa vähän käydä viikkokisoissa, niin silloin nämä nykyiset cruising-laminaatit, niin ne ei nyt ihan kauheasti enää jää kilpapurjeista niin kuin venymisominaisuuksiensa puolesta. Ja hinnaltaan vaakaleikattu Dacron on noista edullisin. Radiaalileikattu Dacron-purje tai radiaalileikattu laminaattipurje, niin kauan kun puhutaan polyester-laminaatista, niin niissä ei ole suunnatonta eroa, eikö näin ole? Joo. Sitten kun mennään venekoossa vähän ylöspäin, miten sitten? No niin kuin tuossa oli puhe, niin 35-jalkaisessa ruvetaan olemaan sitten sen laminaatti trade-offin kanssa sen käsillä ja en mä nyt kyllä enää sitä vaakaleikattua Dacronia oikein suosittelisi. Radiaali Dacron, radiaali laminaatti. Joo. Joo. Ja sitten ehkä 40 jalan jälkeen niin Dacron jää pois. Dacron jää pois, joo. Joo. Et siinä tulee jo vähän sekin, että ja polyester-laminaatti ja viimeistään tässä, 35 tulee kyllä se Dynema jo vastaan, mutta viimeistään 40 se Dynema rupeaa olemaan mielenkiintoinen. Ja Dynema ei ole tänä päivänä ei ole kohtuuttoman paljon kalliimpi kuin se polyesteri enää. Ei, siis me puhutaan varmaan 10% hintaerosta niin kuin parhaan Dacron-purjeen ja Dynama-laminaattipurjeen välillä. Ehkä vähän enemmän, 15. No se vähän riippuu. Joo, tapauskohtaista. Niin. Joo. Kiitos kun katsoit videomme. Tervetuloa keskustelemaan juuri sinun purjeistasi.